Tintti, tervetuloa takas kotiin. Kerro alkuun, että mikä on fiilis? Erittäin hyvä. Kyllä mä oon tässä kesäaikaan seurannut tätä touhua ja ollut ilo katsoa, miten tää homma on lähtenyt uudestaan käyntiin. Kyllä mulla itselläkin on tosi hyvä, positiivinen, iloinen fiilis, että mä oon päässyt nyt takas vanhaan kotiseuraan ja pääsen mukaan tähän hommaan. Kyllä into on. Vähän tossa muisteltiinkin, milloin tää sun jokeripolku on alkanut silloin ihan pikkupoika. Kerro itse, mitä muistoja sieltä löytyy. No totta kai pelkkiä hyviä muistoja, että käytännössä aina on ollut jokereissa silloin ihan ensimmäisiä vuosia, kun meidän ikäluokka tehtiin siihen asti, kun jokerit lähti KHL. Että kyllä jokerit on tuonut mulle jääkiekon mun elämää ja mahdollistanut mun pelaajauran tähän mennessä. Että on se, niin kuin sanoin, vanha rakas kotiseura. Että hienoa päästä nyt takaisin ja haluan antaa kaikkeni tälle seuralle. Niin missä vaiheessa alkoi itsellä tulee semmoinen tässä kesä ja nyt alkusyksy aika semmoinen fiilis, että jokerit olisi se paikka, missä haluat nyt taas jatkaa pelejä? No totta kai, kun kuulin, että jokerit nyt aloittaa taas uuden projektin ja uuden tulemisen, niin kyllähän siinä heti niin kuin mieleen tuli, että niin kuin heräsi mielenkiinto oli, että toivon mukaan tämä niin kuin onnistuu ja siitä niin kuin alkoi se pohdinta ja mietintä, että saman tien niin kuin heräsi kiinnostus ja nyt tässä kesän mittaan se on vaan niin kuin vahvistunut niin kuin entisestään, että olisi niin kuin hienoa palata takas kotiin ja päästä mukaan tähän ja auttaa mahdollisimman paljon. Kuinka oot sä ehtinyt nämä kaksi ekaa peliä, mitkä nyt on pelattu, ootko ehtinyt kuinka tarkkaan seuraa? No totta kai ensimmäistä peliä en paikan päällä ollut, mutta telkkarin välityksellä, että se on ainoa peli, minkä mä näin ja täytyy sanoa, että no niin kuin varmasti kaikki tietää, niin olihan se ihan huikea meininki ja toivon mukaan jatkossakin on samanlaista meininkiä, että on toi fanikulttuuri, mikä tossa on toki molemmilta puolilta, mutta oli se niin kuin hienoa ja niin kuin lämmitti sydäntä katsoa sitä, että toi on kuitenkin itellä kanssa niinku iso juttu ja muisto niinku jokereista, että miten fanit on ja miten ne on mukana ja siis erittäin hienoa, että ne on niinku tullut tähän nyt alusta asti mukaan ja ne on isossa roolissa tässä meidänkin jutussa. Minkälainen pelaaja on teidän, Henri, jos tänä päivänä muistetaan tietysti jokeri sieltä juniorivuosista ja liigassa teit debyytin, niin tosi työtelijänä joukkueen pelaajana, niin millainen sä oot tänä päivänä? No samalla sapluunana menty, että kyllä mä oon enemmän semmoinen niin kuin kahden suunnan sentteri, että yritän tehdä aina kaikkeni joka ilta ja motto on vähän silleen, että voita aina oman ketjun peliin, niin silloin pääsee pitkälle. Olet pitkän matkan tullut, just puhuttiin tuossa näitä 10 vuotta siitä on, kun sä täältä lähit. Se oikeastaan se koti löytyi Mikkelistä, voititte siellä Mestiksen mestaruuden ja siellä pelasit monta liigakautta. Millaisia nämä viime vuodet on sulle ollut? Mitä sä koet, että oma kehitys on mennyt eteenpäin? No totta kai, kun miettii niitä ensimmäisiä pelejä silloin, kun nuoren poikan tuli tänne jokereihin ja pääsi siihen, niin silloin ollaan nuoria niin kuin kokemattomia silleen. Totta kai, kun tässä on vuosia takana ja päässyt pelaa monta vuotta tuossa liigassa ja tälleen. Kyllä semmoinen niin kuin tietynlainen ymmärrys siitä, että mitä se niin kuin joka päivä se arki pitää olla ja kuinka niin kuin ainutlaatuista sitten loppujen lopuksi on. Että niin kuin tuossa mullakin nyt kesällä en ollut niin kuin missään tälleen, niin kyllä siitä niin kuin huomaa sen niin kuin se hienoinen ja tärkeyden, että kuinka hienoa on olla niinku mukana ja tehdä niinku täysillä jonkun asian eteen, mikä merkkaa. Se on myös yksi iso syy, minkä takia mä halusin tänne tulla, on se, että haluu mennä niinku eteenpäin ja testaa vielä itteni niinku pelaajana ja urheilijana. Tää on semmoinen paikka, missä se on mahdollista ja organisaatio haluaa mennä eteenpäin, niin silloin menee myös pelaajat eteenpäin. Mitkä on sun tavoitteet tälle kaudelle? Mestaruus.
Se on siinä. Kiitos paljon. Kiitos.